Anna. Arvoisa rouva puhemies! Monessa kodissa on laskettava tarkkaan, mihin rahat riittävät tänä jouluna. Ostaanko ruokaa, miten paljon lahjoja ja miten muihin menoihin rahat riittävät. Kädestä suuhun eletään, elämä on kallistunut. Suomalainen kyllä osallistuu säästötalkoisiin, jos toteutus koetaan oikeudenmukaiseksi ja järkeväksi. Mutta nyt tämä kokemus horjuu monella pahasti. Valtiovarainministeri Purra, esititte ruoan arvonlisäveron korottamista. Ruoan arvonlisäveroa jokainen tulotasosta riippumatta maksaa ostoksissaan yhtä paljon. Siten ruoan arvonlisäveron nosto osuu eniten pienituloisiin. Siis heihin, jotka jo tällä hetkellä miettivät, mihin rahat riittävät. Keskustalle ruoan arvonlisäveron nosto ei käy. Talouden tasapainottamiseen löytyy kyllä muitakin keinoja. Ministeri Purra, onko oikeudenmukaista ja kohtuullista, että kaljan hinta laskee ja ruoan hinta nousee, samoin kuin lääkkeiden hinta? Hyvä kysymys. Arvovalintoja. Ministeri Purra. Edustaja viittasi yleiseen hintojen nousuun, joka valitettavasti näiden tapahtumien koronapandemian ja Venäjän hyökkäyssodan energiakriisin jälkeen on ollut hyvin kovaa. Inflaatio on pitkästä aikaa ollut erittäin kovaa. Mutta juuri nyt tänäänkin on tullut uusia uutisia Suomen tämänhetkisestä tilanteesta, ja nythän näyttää siltä, että inflaatio eli hintojen nousu on selvästi helpottamassa. Joidenkin ekonomistien mukaan inflaatio laskee kuin kivi tällä hetkellä. Erityisesti se näkyy vaikkapa siinä, että meillä on ihan varsin todella edullista bensaa tällä hetkellä. Samaan aikaan energian hinnat, myös ruoan hinta, joka on edelleen korkealla, niin sen nousu on kuitenkin taittumassa. Ja tämä kaikki yhdistettynä esimerkiksi siihen, että se keskimääräinen palkansaaja saa aika tavalla ensi vuonna lisää rahaa ja hänen ostovoimansa paranee, niin onneksi helpottaa tilannetta. No sitten verot, joita hallitus on esittänyt, niin ne löytyvät meidän hallitusohjelmastamme. Arvoisa rouva puhemies, politiikka on aina arvoja, linjavalintoja. Tämä hallitus on valinnut sen linjan, että olutta saa kohta halvemmalla ja suurituloiset saavat enemmän rahaa tileilleen. Heikompiosaisilta ja perheiltä leikataan. Ja nyt te, ministeri Purra, ajatte vielä ruoan arvonlisäveron korotusta. Palaan esittämääni kysymykseen. Nämä ovat vakavia ja tärkeitä arjen asioita, joiden vuoksi me täällä eduskunnassa itse asiassa ollaan. Asioita, joita ei voi sivuuttaa tai väheksyä. En siis kysynyt sitä, että onko Suomen talouden tilanne hälyttävä. Kyllä se on. Kysymykseni oli, että onko oikein ja kohtuullista teidän valintanne, eli ajaa tavalliset pienituloiset ihmiset vieläkin ahtaamalle. Ministeri Purra. Arvoisa rouva puhemies, tämä hallitus kiristää alkoholin kokonaisverotusta. Kiristää alkoholin kokonaisverotusta. Kyllä, oluen veroon tulee varsin pieni alennus, eli noin 25 miljoonaa. Tällä me haluamme tukea muun muassa pienpanimoita, joista hirvittävän monet Suomessa sijaitsevat maakunnissa. Ja tämä on kyllä hallituksen mielestä erittäin tärkeä toimi. Mitä tulee sitten näihin muihin veroratkaisuihin, niin kuten olen moneen kertaan täällä kuvannut, niin hallituksen veropolitiikka on varsin maltillista. Me nostamme joitakin veroja, laskemme joitakin toisia, mutta pääosin tähän liittyvä lopputulos pysyy varsin tasaisena. Se, että kokonaisveroaste tällä kaudella tulee laskemaan useamman prosenttiyksikön, niin liittyy esimerkiksi fossiilisten polttoaineiden verotuoton vähentymiseen. Vastasin jo edellisessä vastauksessani, että hallitusohjelman esittämät veroratkaisut, säästöt ja leikkaukset löytyvät hallitusohjelmasta. Mutta kuten on moneen kertaan kerrottu, niin tilanne näyttää niin huonolta, että hallitus joutuu todennäköisesti uusia toimia päättämään. Ja Saarikko. Niin, arvoisa puhemies, kyllä te minun ymmärtääkseni, valtiovarainministeri Purra, tällä viikolla olette julkisuuteen kertoneet omana näkemyksenänne, että erinomainen paikka korjata valtiontalouden tilannetta on ruoan arvonlisäveron nostaminen. Se ei käy keskustalle. Me jaamme kanssanne tilannekuvan maan taloudesta, mutta toivottavasti olette ymmärtäneet,
että tämä esityksenne ruoan hinnan nostosta ensinnäkin koskettaa jokaista suomalaista, heitä, joilla on pienet tulot, eläkkeellä, lapsiperheillä, yksineläjillä. Mutta toivottavasti olette ymmärtäneet myös sen, että arvonlisäverojärjestelmä toimii siten, että jos nostatte sen samalle tasolle kuin muut arvonlisäverot Suomessa, se on ruoan hinnan nousussa kovempi isku kuin Ukrainan hyökkäyssodan aiheuttama inflaatio. Se on todella merkittävä esitys suomalaisten kuluttajien kannalta. Aikaisemmin olette toisena keinona nostaneet esiin, entäpä jos korotettaisiin lapsilisiä? Heikennettäisiin lapsilisiä, ei siis korotettaisi, vaan heikennettäisiin lapsilisiä. Sama esitys koskee siis ruoan arvonlisävero, lapsilisien leikkaukset, samaa porukkaa. Miksi teidän arvovalintanne on näin voimakkaasti lapsiperheitä koskeva ajassa, jossa syntyvyyskin on laskenut kolmanneksella? Valtiovarainministerinä, kun päivästä toiseen saa katsoa niitä varsin synkkiä ja koko ajan synkkeneviä talouden lukuja, niin se ikään kuin kuuluu tähän tehtävään, että voin pyöritellä erilaisia asioita. Olen nostanut esiin kaikkein hyvätuloisimpien lapsilisät, olen nostanut esiin suursäätiöiden pääomien verotuksen, olen nostanut esille alv-kannat ja niistä saatavat suuret verotuotot, olen nostanut esiin ylipäätänsä hallitusohjelmassakin esitettyjä säästöjä, mutta vielä suurempina. Ja kyllä, näitä hallitus, kuten te muistatte entisenä valtiovarainministerinä, niin kaikenlaista voi sattua ja tapahtua, ja hallitus joutuu niihin reagoimaan. Ja tämä talouden tilanne, joka meidän syliimme on kaatunut, niin valitettavasti on juuri niin heikko. Mutta se, missä te menette vikaan, niin jos niitä lapsilisiä katsotaan, niin tämä hallitushan on korottanut lapsilisiä. Ja se näkyy hyvin sieltä hallitusohjelmasta. Hallitus toivottaa tervetulleeksi oppositiosta erilaisia realistisia säästöehdotuksia, liittyivät ne sitten veropolitiikkaan tai suoraan leikkauksiin. Mutta pysytään näissäkin siinä tosiasiassa. Pysytään.